päivää, tervetuloa Salpausselän kisoihin. Kiitos paljon. Millaista työtä teitte tänä vuonna Salpausselän kisoissa? Mä oon täällä järjestyksen valvoja. Millaista työtä se on? No katsotaan vähän, että ihmiset menee väärään paikkaan ja ohjataan oikeisiin paikkoihin. Onko se hauskaa? No kyllä se ainakin tähän asti on näin. Mikä innosti lähtemään järjestyksen valvoksi Salpausselän kisoihin? No ystävä puhuu ympäri. Oletko ennen ollut kisoissa valvomassa? En ole täällä ollut, tää on ensimmäinen kerta. Oletko jossain muualla? Oon mä tehnyt nuorisotyötä vapaaehtoisena jo. Missä ja milloin teitte ensimmäistä kertaa vapaaehtoistyötä? Se oli Riihimäellä 10 vuotta sitten. En muista, joku nuorisotapahtuma se oli. Miten kisaorganisaatio on onnistunut mielestäsi kisajärjestelyssä? No mun mielestä tähän asti ainakin ihan loistavasti. No, onko tähän asti ollut rauhallista ja mitä odotatte illalta? On ollut rauhallista ja sitä samaa rauhaa ja iloa odotetaan illaltakin. Millaista on vapaaehtoistyön tekeminen? No mukava ja antoisaa ja kivaa vaihtelua. Onko teillä jokin tietty suosikki urheilulaji tai urheilija, jota kannatatte? No mä kannatan aina suomalaisia, kiva jos suomalaiset pärjää ja voittaa. Ehtiikö työn lomassa seurata kisoja? No toisella silmällä jo vähän välillä. Kuvaakaa Salpausselän kisoja 3 sanalla. Kansanjuhla, iloinen urheilutapahtuma. Kiitos haastattelusta. Kiitos paljon.